eka video. Ja mä oon Konde. Ja mä oon Eepu. Ja nyt me tehdään Crossbar Challenge, mutta sitä ei vielä näy. Mutta eiköhän mennä videoon. Okei, ja nyt jatketaan. Ja Eepu kontuttelee siinä. Meillä on siis 2 palloa ja vielä crossbareita. Ai mitä Eepu? Ja meillä on crossbareita. Olisiko vaikka tästä? No niin. Ja Eepu lähtee vetämään ensimmäistä. Ja heti ekalla. Kuka muu? Oi, 2 vetoa. Hei! Miksi minä enää? Okei. No niin, ja Eepu lähtee vetämään. Aivan, Eepu lähtee vetämään. Ei ihan. No ei. Voi jumala! Ei ihan. Okei, ja nyt on vikakierros. Ja mä luulen, että Eepu voittaa tässä, johtaa 2-0 ja niin. Menee aika huonosti mulla. Mutta Eepulla menee ihan hyvin. Et se johtaa kuitenkin. Okei, se ei mennyt. Hyh. Yes. Mulla on vielä mahikset tulla tässä ohi.